Tervetuloa ESS-studioon. Tänään puhutaan jääkiekosta. Ja nyt en tarkoita tätä mustaa kumista tuumanpaksuista ja 3 tuumaa halkaisijaltaan olevaa kumimötikkää, vaan siitä, mitä kaikkea tämän kiekon ympärillä tapahtuu. Vieraana minulla on täällä tänään luokanopettaja Juha Sokka Heinolasta. Tervetuloa. Kiitos. Juha, palataan ajassa hieman taaksepäin, eli mennään marraskuuhun 2022. Tapahtuu jotain, jolloin sinusta tuli koko Suomen tunteva juniorivalmentaja. Kerro, mitä silloin tapahtui. Joo, eli silloin vieraspelissä eräs joukkueeni pelaaja tuli jäähypenkiltä takas peliin tullessaan ja siinä sitten kun tuli vaihtoon, niin itkien tuli sanomaan, että Juha, että ne haukkuu taas. Eli kyseessä on tummaihoinen pelaaja, jolla aikaisemminkin on ollut vastaavia tilanteita ja niitä ei oikeastaan oltu selvitelty millään tapaa. Ja oltiin ennen kautta jo jollain tapaa ehkä ennakoitu asiaa ja oltiin tehty joukkueen valmennuksen ja joukkueen johdon kanssa semmoinen diili, että jos jotain tapahtuu, niin nyt reagoidaan. Ja nyt tuli se tilanne, että reagoitiin, ilmoitin tuomareille, että pelaajat pysyy kopissa niin kauan, kunnes te selvitätte asian, että näin ei voi tapahtua. Ja siitä alkoi tällä jälkikäteen ajateltuna niin aivan käsittämättömän vaiherikas matka, kuinka monta valitusta ollaan tehty, kuinka monta oikaisupyyntöä ollaan tehty. Ihan sen takia, että mä sain sanktiot, seura sai sanktiot, huutelijaa ei rankastu millään tapaa, ei voida osoittaa ja niin poispäin, että hän olisi tehnyt jotain. Ja siis mä päätin, että tämä asia katsotaan nyt loppuun asti. Silloin kun mä puolustan jonkun ihmisen ja varsinkin lapsen perusoikeuksia, että häntä ei syrjitä tai ketään ei syrjitä, niin tuntuu jotenkin ihmeelliseltä, että joutuu tällaista asiaa käymään läpi. Tapaus sai valtavasti julkisuutta mediassa sekä paikallisesti että valtakunnallisesti. Osasitko odottaa, että siitä tulee näin iso puheenaihe? No en ihan näin isoa osannut kuvitella. Totta kai me tehtiin tietoisia ratkaisuja silloin, varsinkin tämän tapauksen käsittely alkuvaiheessa, että me ihan suoraan otettiin lehtiin yhteyttä, että hei, nyt on tämmöinen tilanne. Ja mä oon itse asiassa aivan äärettömän kiitollinen siitä, mitä mä oon saanut esimerkiksi nytten Etelä-Suomen Sanomilta tukea ja sitä tavallaan foorumia sille, että asia on saatu vietyä eteenpäin. Ja sitten ihan valtakunnallisia lehtiä, jotka on ottanut, tai ihan jopa Yleisradio, joka otti heti tavallaan tähän asiaan kantaa. Miten Kiekkoliitto alussa reagoi ja mitä sitten myöhemmin tapahtui, niin millainen maku sulle jäi siitä? No loppujen lopuksi hyvä. Loppujen lopuksi hyvä, koska mä koen, että niin kun, ehkä se tarvitsi tämän kaltaisen tilanteen ja tapauksen, ja joku sanoikin mulle, että sä oot niin itsepäin, että sä et usko ekalla kerralla. No en uskokaan. Jos tiedän olevani oikeassa ja oikealla asialla, niin se, että me saatiin jonkunlainen muutos aikaiseksi. Se ei ole vielä täydellinen, se ei ole valmis se muutos, vaan se tulee tapahtumaan, mutta se, että sääntöjä on muutettu, on velvoitettu erilaisia asioita niin tuomareilta kuin seuroilta, pelaajilta, kaikilta mahdollisilta toimihenkilöiltä, niin se on ollut jo iso askel. Ja ennen kaikkea se, että tultiin esille tämän asian kanssa, että tätä tapahtuu Suomessa. Ja siellä on ollut aika monta muutakin tapausta. On ollut julkisuudessakin ihan Turun seudulla esimerkiksi ja niin poispäin. Kuinka yleinen tämä ilmiö on? Eli nyt on tavallaan niin kuin nostettu asioita esille ja niin kuin sanoit, että hyvä näin ja todellakin hyvä näin, että on nostettu, mutta kuinka laajasta isosta ilmiöstä on kyse, kun puhutaan juniorijääkiekkoilusta ja mitä siellä tapahtuu? No sanotaan, että epäasiallinen käytös, ehkä haluaisin käyttää sitä termiä, se pitää sisällään siis rasismia, haukkumista, kiusaamista, tämmöisiä vielä niin kuin vakavammalta kuulostavampia asioita, mutta se epäasiallinen käytös on valitettavan yleistä. Et se on, no en tiedä onko joka seurassa sitä, mutta varmasti jokainen, joka on junioriurheilussa ollut mukana, on sitä jollain tapaa kohdannut jossain vaiheessa. Tulee se sitten pelaajien välisinä juttuina, vanhempien välisinä juttuina, vanhempien ja toimihenkilöiden välisinä kiistoina ja riitoina, mutta kyllä sitä valitettavasti on. Ja sitten mitä ollaan nytkin saatu SM-liigakauden aikana kuulla ja nähdä julkisuudesta, että
siellä on ne raitapaitaiset herrat, jotka aika usein on sen niin sanotusti sylkykuppeina siellä. Ottavana osapuolena ja toisaalta pitää muistaa, että ilman heitä pelit ei suju. No nyt Juha, helppo kysymys. Mistä se johtuu? Että tätä on niin paljon. Niin, tosi helppo kysymys. Mulla jossain haastattelussa kysyttiin, että miten lasten ja nuorten tai rasismi ylipäänsä voi poistaa. Tämä on melkein yhtä helppo kysymys. Mutta mä oikeastaan uskon, että ainoa tapa on se, että me lisätään tietoisuutta. Me lisätään keskustelua, me lisätään koulutusta eri toimijoille. Oli kyse vanhemmista, lapsista, aikuisista, tuomareista ja ennen kaikkea meillä on yksi yhteinen tavoite. Se on ne lapset ja nuoret. Me saadaan ne liikkumaan turvallisessa ympäristössä. Onko tämä sun mielestä miten lajikohtainen juttu, että jos puhutaan juniorifudiksesta tai koripallosta tai salibändistä, niin esiintyykö tätä ilmiötä muualla niin paljon? Vai johtuuko se toisinpäin siitä, että harrastajia on niin paljon, että silloin ne tavallaan pääsee tämmöisiä ikäviäkin ilmiöitä tulemaan enemmän? No jos miettii, niin onhan siellä jalkapallo, salibändi, siellä on, olisiko jopa enemmänkin harrastajia tällä hetkellä kuin jääkiekossa. Mitä on jalkapallon puolelta kuullut? Siellä on samanlaista epäasiallista käytöstä. Se ei ehkä esiinny ihan, tai se ei tule ehkä ihan samalla tavalla ilmi. Ja en tiedä, johtuuko nyt siitä, että jääkiekko on tietyllä tapaa Suomen ykköslaji ollut ainakin, että on tullut menestystä kansainvälisesti ja näin. Vaikka maailmanlaajuisesti jääkiekkohan on kuitenkin aika pienen piirin niin kuin urheilu verrattuna vaikka just koripalloon tai jalkapalloon. Mä veikkaan, että ne on ehkä vähän erilaisia ne asiat, mutta mitä on jutellut muiden valmentajien kanssa, muiden lajien valmentajien kanssa ja millaista palautetta mä itse asiassa tämän keissinkin aikana sain vaikka salibändipuolelta, jalkapallopuolelta, niin samoja asioita siellä on. Et missä vastakkain pelataan, niin siellä kolisee myös henkisesti. Aina kun ollaan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, niin siellähän sitä sattuu ja tapahtuu. Tulee väärinymmärryksiä ja tulee niitä törmäyskursseja helposti. Joo. Okei, no sä komensit pojat jäämään pukukoppiin ja sitten siitä tuli sanktioita ja kyllä. Varsinainen prosessi ja anteeksi pyynnöt ja näin. Mitä tästä sun mielestä opittiin? Mitä tästä voitiin oppia tästä keisistä? No mä toivon, että jokainen vanhempi ihminen ainakin oppisi sen, että lapsia pitää puolustaa. Lapsen perusoikeuksia pitää puolustaa. Se on itselle tullut niin kuin kristallinkirkkaaksi, että se on niin kuin se kaikista tärkein juttu koko tässä asiassa. Vaikea sanoa. No ainakin se asia tuli julkisuuden kautta nyt sitten taas kerran tietoon ja toivon mukaan siitä sitten keskustellaan. Ja sullahan on sitten tapahtumien myötä toimit silloin vastuuvalmentajana tässä U13-joukkueessa Pelicansissa ja nyt sinut on sitten nimitetty junior-Pelicansin kunnioita peliä vastaavaksi. Joo. Ja tässähän on taustalla Jääkiekkoliiton yhteinen ohjelma, eli mikä tämä kunnioita peliä oikein on? No tämä itse asiassa juontaa juurensa viime kesään. Me istuttiin silloin sen joukkueen johtajan ja sitten Jääkiekkoliiton puheenjohtajan, nyt jo väistyneen Harri Nummelan kanssa. Istuttiin vähän selvittelemässä asioita ja ihan tavallaan se vapaamuotoinen keskustelu, että miten me päästään eteenpäin näissä asioissa. Oliko siinä pontimena tämä tapa? Oli. Oh, okay. Se oli tässä, että tavallaan, että miten me päästään niin kuin asioista eteenpäin, miten me päästään kehittämään lajia. Ja silloin tavallaan kehitettiin ja keksittiin semmoinen, että mitä jos meillä olisi tämmöinen niin kuin häirintäyhdyshenkilö seuroissa, joka sitten lähti saman tien tavallaan niin kuin sai tuulta siipiensä alle ja syksyllä tuli nyt sitten tieto, että tällainen velvoitetaan jokaiseen Jääkiekkoliiton seuraan. Lähinnä se henkilö vastaa siitä, tai sen ensisijainen tavoite on tukea sitä lasta ja nuorta, joka siellä on. Eli jos hän kokee kiusaamista tai sitä epäasiallista käyttäytymistä ihan mistä tahansa, niin mä pystyn menemään auttaa juttelemaan hänen kanssaan esimerkiksi. Tai sitten mä voin olla valmentajien apuna, tukena. Tausta kun on siellä luokanopettajana, niin lasten kanssa aika paljon erilaisten lasten kanssa vielä tullut tehtyä työtä. Ja en väitä, että osaan kertoa, että nyt kun sä teet näin tuon lapsen kanssa, niin se toimii kuunnelma sen jälkeen. Mutta ainakin antaa semmoisia suuntaviivoja, että miten sitä harrastustoimintaa siellä jääharjoituksessa tai oheisharjoituksessa voisi ehkä ajatella muuttavansa, jotta
se olisi sopivampaa tietyllä tapaa kaikille. Yksi iso osa tätä kunnioita peliä vastuuhenkilön tehtävää on vanhempien kouluttaminen. Eli Jääkiekkoliitto teki aivan huikean hienon materiaalin, jota saatiin sitten vielä vähän päivittää omiin tarkoituksiin sopivammaksi, mutta siellä on tavallaan semmoisia näkökulmia lasten harrastamiseen. Eli käydään ihan perusasioita liikkumisen tärkeydestä, liikuntamääristä, mitä saattaa aiheutua, jos liian aikaisin erikoistutaan yhteen lajiin esimerkiksi, millaiset ruokailujutut, lepojutut, kaikki tämmöiset. Ja ennen kaikkea sitä, mitä halutaan painottaa, että hitaasti kiiruhtamalla päästään ehkä parhaisiin lopputuloksiin. Se tarkoittaa sitä, että nämä lapset kehittyy hirveän eri tahtia. Tuossa 14-vuotiaana saattaa se biologinen ikä olla, siinä saattaa olla helposti 5 vuoden heitto. Ja se näkyy. Eli jos ajatellaan tätä sun kunnioita peliä vastaavan tehtävää, niin oletko tekemisissä sellaisen lapsen kanssa, jota on kiusattu tai häiritty, vai sellaisen lapsen kanssa, joka on se kiusaaja siellä, vai molempien, vai valmentaja, vai miten se tapahtuu? Molempien ja kaikkien. Et tammikuussa tämä nyt tuli virallisesti tavallaan julki, että syksyllä jo vähän harjoiteltiin ja oli muutamia tapauksia. Ja nyt on ollut itse asiassa aika paljon tämän 3 kuukauden aikana yhteydenottoja ja erilaisia juttuja. Vaikka sun ottaa yhteyttä, onko se lapsi vai vanhempi vai valmentaja vai? Kaikki edellä mainitut. Kaikki edellä mainitut ja mun mielestä se on ollut hirveän jopa rohkaisevaa, vaikka välillä on ollut vähän raskastakin, että okei, nyt mun pitää olla tuolla puolen tunnin päästä ja sitten mulla olikin se yksi toinen tapaaminen. Mä ajattelin, että mä oon vapaaehtoisena, mutta toisaalta mä koen, että tämä on hirveän tärkeä asia, että niillä lapsilla ja aikuisilla on myös joku tuki ja turva ja henkilö, jolle ne voi puhua. Ja se, että mulla ei ole seuran verkkaria päällä, vaan mä olen tavallaan vertainen, koska mä olen itsekin lätkäfaija. Niin, se on puolueet on siinä mielessä. Voiko avata jonkinlaisen tapahtuman, että minkälaisia tilanteita sulla on ollut vastaavan roolissa? No siellä on puhuttu esimerkiksi pelaaja on kokenut vaikka, että hän on silmätikkuna valmennukselle. Että jos hän tekee jotain, niin se nähdään, mutta jos joku muu tekee jotain, niin sitä ei nähdä. Ja sitten käytiin läpi tämmöistä keissiä, että mistä se johtuu. On puhuttu valmennusvastaavien kanssa ja valmentajien kanssa, että mitä me voidaan tehdä, mitä aikuiset voi tehdä eri tavalla. Onko niitä asioita selvitetty ehkä ihan niin juurta jaksain tai hyvin. Ja se on tietenkin ymmärrettävää, että kun valmentajatkin ovat niin sanotusti oman toimen ohella, niin se jaksaminen joskus iltaisin, tiedän kokemuksesta, se on aika limitillä, että ei välttämättä jaksaisi jotain turhanpäiväiseltä tuntuvaa riitaa ruveta treenien jälkeen selvittelee 8:30 jossain Vääksyn entisen jäähallin käytävillä tai vastaavaa. Mutta meidän aikuisten pitäisi muistaa se, että ne lasten kokemukset on hirveän vahvoja. Ja sieltä voi jäädä isojakin peikkoja ja mörköjä tuonne pääkoppaan, jos niitä ei oteta tosissaan. Lapset on tuossa iässä hyvin herkässä vaiheessa ja siellä voi olla, että mailat ja hokkarit vähän lentää kotiin tullessa, niin miten sä neuvosit vanhempia, millä tavalla tarkkailla sitä omaa lastaan siinä harjoitustilanteen jälkeen, että onko kyse niin kuin normaalista vai missä vaiheessa pitäisi kellojen soida, että nyt kannattaa vähän reagoida? Tähän kun olisikin joku yksi helppo vastaus, kun jokainen lapsi on yksilö, jokainen lapsi reagoi omalla tavallaan. Ehkä meidän vanhempien rooli on se, että me tunnetaan kuitenkin ne lapsemme parhaiten. Me nähdään, että onko tänään semmoinen väsymystila, että kannattaako esimerkiksi mennä treeneihin. Olisi riittävän rohkea sitten vanhempikin myös sanomaan, että hei, tänään ei kannata. Tänään jäädään lepäämään. Ei yksi treeni sen väliin jättäminen tai 2, niin ne ei kenenkään NHL-unelmaa vielä niin kuin murenna, vaan päinvastoin se saattaakin olla se, että seuraavat treenit meneekin entistä paremmin. Eli ehkä semmoista antennit pystyssä olemista, tuntosarvet herkillä, että kuuntelee sitä lasta. Kohtaa sen lapsen semmoisena kuin se lapsi on ja unohtaa ennen kaikkea ne omat ajatukset siitä, että minun lapseni pelaa NHL:ssä. Tai ei ainakaan sano niitä sille lapselle. Että ei luo tavallaan semmoista kilpailullisuutta sieltä vanhemman suunnasta siihen lapseen. Lapset kilpailee, ne tykkää kilpailla, mutta 10 minuuttia pelin jälkeen ei ne muista enää, että paljon peli on päättynyt. Se ollaan me aikuiset, jotka tehdään se tietynlainen väärä kilpailullisuus. No niin, sinne päästäkin nyt tavallaan tänne katsomon puolelle sitten. Ja tässä pisti silmään otsikko, jossa liigaseura ilmoitti kauden ollessa meneillään, että toivoi, että pienet lapset eivät tulisi liigapeliin lainkaan.
Eli se, tavallaan se katsomo-elämä on mennyt niin hurjaksi. Onko se mennyt niin hurjaksi? Miten sä koet, mikä tämä maailma siellä on? Kyllähän se on vähän, tuntuu välillä, että se on vähän semmoinen niin kuin oma saarekkeensa ja siellä ei tarvitse käyttäytyä ja siellä saa huudella mitä vaan. Ja ne on välillä, kun itsekin käynyt katsomassa pelejä ympäri Suomen, niin on siinä jotain pielessä. Et tietyllä tapaa mä ymmärrän tommosen niin kuin otsikon, että halutaan varoittaa, että hei, nyt on tulossa 2 000 vierasjoukkueen kannattajaa ja sitten on nämä meidän omat ja mökki on täynnä ja siellä alkoholia myydään ja näin poispäin, että millaisen kuvan lapset saa siitä ja saako lapset sitten myöskin sen käsityksen, että hei, tämä on jääkiekko, täällä voi huudella ihan mitä vaan. Että se ikään kuin kuuluisi asiaan. Niin, että se, ja siis tästä mä oon puhunut monenkin eri asian tiimoilta, että ei sääntökirjassa lue sitä, että sä saat haukkua toista. Tai että sä saat huudella, sä saat uhkailla tai jotain tämmöistä. Ja sitten jos mennään tarpeeksi pitkälle, niin kuin tässä meidän tapauksessa mentiin, niin puhutaanko jo perustuslaissa olevista tai lakipykälistä, että onko uhkailu sallittua vaiko ei. Vaikka se olisi tehty läpällä. Pitäisikö huoltajille olla oma ohjelmansa, oma valmennuksensa, että miten siellä kentän laidalla käyttäydytään? Puhutaan sitten treeneistä tai ennen kaikkea peleistä. No tämä Kunnioita peliä -hanke tavallaan nyt, kun se nostettiin, se on vanha hanke periaatteessa jo 10 vuotta ainakin varmaan ollut. Mutta nyt kun se nostettiin enemmän ja tosiaan velvoitettiin joka seura tähän mukaan, niin siinä on hirveän iso osa on sitä vanhempien kouluttamista ja valmentamista ja ennen kaikkea keskustelua. Että vanhemmatkin pääsisivät tavallaan, niin kun, siellä voi olla ihmisiä, joilla ei ole taustaa jääkiekon parista. Ja sitten toisaalta on ne, joilla on vaikka oma pelitausta. Siinä on 2 ihan erilaista maailmaa. Toiset sanoo, että me tiedetään, miten nämä hommat toimii. Toiset sanoo, että me ei tiedetä mitään. Kumpikin on yhtä väärässä. Koska se on aina, kun tulee uusi joukkue, niin se muodostuu uudestaan. Siellä on omat kuvionsa. Tietyt asiat saattaa säilyä, mutta se, mikä on toiminut 80-luvulla tai 90-luvulla junnu jääkiekossa tai futiksessa, niin todennäköisesti ei toimi enää. Tai ei ole ainakaan hyväksyttyä. No sitten vielä yksi näkökulma ja tulokulma tähän, että oot nähnyt sitä touhua valmentajana ja Kunnioita peliä vastaavana, mutta olet myös isä, että oma lapsi pelaa siellä myös, että miten omat tunteet pysyy kurissa? No onhan se vaikeaa. Ihan rehellisesti täytyy sanoa, että on tullut huudeltua, mutta yrittänyt ainakin nykypäivänä siihen, että se ei lähde henkilökohtaisuuksiin. Joo, otetaan vielä yksi tulokulma lisää, eli eikä siinä vielä kaikki. Eli Kunnioita peliä vastaava ja isäni, olet tosiaan myös opettaja. Eli näet nuoria sitten tosi monessa roolissa ja eri näkökulmista, niin mitä nuorille tänä päivänä kuuluu? Yritän välttää yleistyksiä, koska en tunne jokaista Suomen nuorta, mutta semmoinen yleiskuva on ehkä vähän huolestuttava. Eli ollaan saatu lukea, että esimerkiksi MOVE-mittaukset 5- ja 8-luokkalaisille fyysisen suorituskyvyn osalta, niin ne on menossa alaspäin edelleen. Niissä on alueellisesti hirveitä eroja. Jotenkin tuntuu, että lapset on aika turvattomia, lapset on aika yksin. Eli meistä jokainen aikuinen voi ottaa peilin, katsoa, että löytyykö se syy ehkä sieltä, että meillä aikuisilla ehkä onko se sitten töissä tai onko se henkilökohtaisessa elämässä niin paljon kaikkea asioita. Vai onko niin, että jos toisessa kädessä on peili, niin mikä siinä toisessa kädessä? No siinä on se puhelin, se vie meidän ajan ja just se, että ollaanko me läsnä, ollaanko me perheenä, ollaanko me isä, poika, ollaanko me äiti, tytär, mitä komboja ikinä nyt onkaan, niin ollaanko me aidosti silloin yhdessä. Että kyllä mä peräänkuulutan meidän vanhempien vastuuta siinä, että ei nyt tarvii joka päivä vaikka olla sitä yhteistä ruokahetkeä tai tämmöistä, mutta että olisi sitä aikaa. Olisi aikaa kuunnella lasta, eikä oltaisi pelkkiä kavereita, vaan ollaan tarvittaessa myös auktoriteetteja. Sen mä valitettavasti opettajana huomaan, että se auktoriteetti on aika hankala asia. Eikö kuitenkin säännöt ja kuri anna sitä turvaa? No näinhän se on, mutta tästä on ollut puhetta kanssa, että ollaan niin sanottuja kaverivanhempia. Ja jos lapsi ei halua laittaa kumisaappaita jalkaan, niin sitten lapsen ei ole pakko laittaa kumisaappaita jalkaan, kun taas järkevä toimintatapa mun mielestä olisi, että nyt me laitetaan ne, me ei neuvotella tästä. Tietyt asiat on aikuisten
ratkottavia ja päätettäviä, että lapsen aivot ei ole kehittynyt tekemään, ei pysty ottaa vastuuta niin isoista asioista. Mutta toi puhelin on, tai mobiililaite ylipäänsä, pleikkari, tietokone, mitä juttuja onkaan, niin siitäkin oli jokunen aika sitten tämmöisestä itse aiheutetusta keskittymishäiriöstä. Eli just kun kaikki tulee nopeassa tempossa puhelimelta, kuvat, videot, kaikki on tehty nykyään tietyllä tavalla. Saadaan koukutettua porukkaa niihin lyhytvideoihin ja ei olla pitkäjänteisiä enää, ei pysty keskittymään. Kyllä se näkyy tuolla koulussa. Mites mainitsit tuossa ruoan myös, niin miten sä näet, että, ja siitä on paljon puhuttu koululaisten ruokailusta ja ylipäänsä nuorten ruokailusta, niin miten sä näet, että mikä on koululaisten nuorten suhde ruokavalioon, syömiseen? Tosi vaihteleva. Toiset syö todella hienosti siellä lautasmallin mukaan. Niitä tehdään tosi paljon, niitä harjoituksia ja siitä puhutaan paljon. Mutta se mua ihmetyttää, että siellä on urheilevia lapsia ja nuoria, jotka ottaa 2 siivoa porkkanaraastetta, esimerkiksi ihan siis niitä suikaleita, ja siinä on heidän lounas. Tai sitten, jos tulee joku epämukava asia, niin oppilas saattaa sanoa, että no, jos mä en saa tehdä tätä, niin mä en tule syömään ollenkaan. Ja toi jotenkin kuvastaa mulle, tai tulee mieleen just mitä mä sanoin, että niin kun sit sille lapselle on annettu sitä mahdollisuutta olla siellä tavallaan niin kun tehdä ne valinnat, jotka ei ole esimerkiksi hänen terveyden kannalta kauhean järkeviä välttämättä. Kouluruoka on, mitä on. Valitettavasti se voisi olla parempaa. Omat muistot kouluruoasta 80-luvulta Kirkkonummelta, ne on hirveän hyviä, koska silloin se ruoka tehtiin siellä koululla. Nyt kun on isot yksiköt, kustannussyyt tietenkin painaa tänä päivänä tosi paljon, niin väistämättä se näkyy siinä ruoan laadussa. Mutta kyllä mä oon esimerkiksi Lahden kaupungin kouluruokaa pääsääntöisesti todella tyytyväinen. No, kuten sanottua, sinulla on monta tulokulmaa suomalaisiin nuoriin, niin tähän ihan lopuksi vielä kysymys, että millaisia nuoria meillä on täällä Suomessa? No meillä on hirveä hyvä potentiaali saada aivan loistavia aikuisia tulevaisuudessa, mutta ehkä meidän pitäisi jonkunnäköisesti ryhtiliikettä tehdä niin kuin meidän vanhempien justiinsa, että ollaan niitä aikuisia tällä hetkellä, annetaan esimerkkiä ja ennen kaikkea luodaan semmoiset lähtökohdat niille, että ne ymmärtäisi vaikka koulunkäynnin tärkeyden, mitä se mahdollistaa tulevaisuuteen. Annetaan mahdollisuus harrastaa just sillä omalla tavalla, että ei olla liikaa kuitenkaan sit sörkkimässä siellä, että nyt sun pitää treenata enemmän. Ja annetaan niiden kokeilla. Ei lyödä lukkoon 7-vuotiaana, että sä menet tohon lajiin ja that's it. Vaan annetaan kokeilla, annetaan liikkua. Tärkeimpänä annetaan niiden lasten olla lapsia. Silloin ne kehittyy rauhassa, hitaasti kiiruhtamalla. Kiitos Juha-Sukka, tämä oli tärkeä haastattelu. Kiitos. Ja kiitos kun olit mukana ESS-studiossa.